Larin kyösti. Heilani on kuin helluntai. Heilani on kuin helluntai ja oraspellon kukka. Sillä on silmät kuin sametista ja poski kuin nurmen nukka. Sillä on käynti ketterä kuin kotivirran juoksu. Sillä on nauru hilpiä kuin kesäheinän tuoksu. Kirkolla ja kylänteillä kelpaa sitä näyttää. Pertunpäivän tienohissa kuusitoista se täyttää. Ei ole rahaa kummallakaan, mutta on nuori mieli, joka korven komerossa on oman oven pieli. Älä sinä kultani sitä suure, jos köyhänä naida pitää. Köyhänkin pelto se kuokkien kasvaa ja köyhänkin jyvä itää. Kanteletar, armahan kulku. Tästä on kulta kulkenunna. Tästä on mennyt mieli tietty, tästä armas astununna, valkia vaeltanunna. Tässä on astunut aholla, tuos on istunut kivellä. Kivi on paljon kirkkahampi, paasi toistansa parempi. Kangas kahta kaunihimpi, lehto viittä leppiämpi. Korpi kukkahampi, koko metsä mieluisampi, tuon on kultani kulusta armahani astunnasta. A.V. Koskimies. Souda, souda, sinisorsa. Souda, souda, sinisorsa. Souda tähän rantaan. Pesäs tänne, rakenna sen ritvakoivun kantaan. Laske, laske pursi pieni, laske valkamaani. Purrestasi neito nuori astu asuntaani. Pesä täällä on pieni tehty sammalista sulle. Tule, tule kultaseni, kumppaniksi mulle. Täällä on aallot armahat ja suuret hongat huojuu. Solki koivut soreasti, aallon helmaan nuojuu. Tuntemattoman runoilijan kasvoi Suomen rannalla. Kasvoi Suomen rannalla se ympyriäinen nauris, Tämä likka on lihava ja punaposki kaunis. Minä olen nätti tyttö, nätin pojan kukka. Eipä minussa mennytkänä mamman vaivat hukkaan. Nätti likka, liian nuori, olen minä aina. Kulta käypi katsomassa joka sunnuntaina. Jos oisikin nyt lauantai ja huomenna oisi pyhä ja kulta tulisi kirkkohon, se oisi vallan hyvä minä itse ihana, minun kultani kaunis. Kumpa äiti luvan antais? Pari oisi valmis. Pieni lintu siivillänsä hoitaa poikiansa. Niin mun oisi ollakseni oman kullan kanssa. Enpä eri kullastani, enpä perhanaksi. Ennen meri mustaksi muuttuu, kivet kirjavaksi. Eero Eerola, Kaipuu. Ne vanhat puistot, sen vanhan maan, tuvan, missä mun keinahti kehto. Ne näen mä unissa ainiaan, oli linnun laulua lehto. Kotoniityn rantahan lainen lyö, niin vienoisesti ja hiljaa. Työn vakaisa kansa se siunaten syö, oman pellon puhdasta viljaa. Ja kaukaa laidasta kylän haan, jo paimen torvella huhuu. Se kutsuu kotihin karjojaan, se metsän kielellä puhuu. Pyhä aamuin ylitse laakson sen, soi vanhan tapulin kellot. Sen juurella, kerran kun uinailen, näen aina ne rakkaat pellot. setto nukun nuori oksani nukun nuori oksani vielon maassa halla kanerva ja koivuki nukkuu lumen alla kevättä viel oottaa saa jolloin tuomet kukoistaa nukun nuori oksa vielon maassa halla päivän helma tuudittaa suo pieni paju kohta metsä vihoittaa tuoksuu ku haju. Vielä katsahduks ja kaks, paju käy niin vihannaks. Päivän helma tuutii, suo pieni paju. Aleksis Kivi, Timon laulu. Makeasti oravainen, makaa sammal huoneessansa. Sinne päi hallin hammas, eikä metsämiehen ansa. Ehtineet milloinkaan kammiostaan korkeasta katselee hän maailman piiriä. Taisteloa allans monta. Havu rauhan viiri, päällänsä liepoittaa. Mikä elo onnellinen, keinuvassa kehtolinnas. Siellä kiikkuu oravainen, armaan kuusen, äitin rinnas. Metsolan kantele soi. Siellä torkkuu heiluhäntä, akkunalla pienoisella. Linnut laulain taivaan alla saattaa hänen iltasella. Unien kultalaan. Jiho Erkko. Sinikaunokki. Kysytte, miksi elokaunokki kasvoi pellon leipäviljahan? Kyntömies vaikka ei olisi tahtonut. Taivas sinellään, se muistuttaa, että on maan päällä muutakin. Taivahista pyhää ihanaa, paljon muutakin kuin leipää vaan. Immi Hellen, kevään lauluja. Oman rintani riemuja laulelen, oman onneni suurinta juhlaa. Minä soittelen säveltä keväimeen, joka kunnaille kukkia tuhlaa. Minä laulan, kun vaitien olla voi, elon onnesta ihanimmasta. Sävel tuttava lehdosta lempeänä soi. Minä kuulen, kun ystävä vastaa. On yhteinen meillä jo laulupuu ja kestävi keväimen säitä. Oma pirtikin pieni kun valmistuu, niin silloin me vietämme häitä. Eino Leino Suvi-illan vieno tuuli. Suvi illan vieno tuuli huokaa vuoren alta. Hongikon polkua hopeoipi kuuhut taivahalta. Hiljaa huojuu, korven honka, kaukana käkö kukkuu. Vaijeten astuu vaeltaja, mielen murhen nukkuu. Eino Leino, Metsäpuro. Kevät joutui, metsäpuro paisui. Vaahto pyörtehissä vedet kiiti. Aallot vallatonna leikki telmi, rannan kaarteet kaikki huuhtoellen. Kuuset katsoi kummastellen tuota. Hongat varoitteli vakavasti. Miksi niin on tumma vesi sulla? Mietin usein puron partahalla. Vesi tummaa, vahto valkeata loiske laineiden niin kumman lieto. Siksi niin on tumma vesi sulla, tulet sydänmailta, hallanmailta. Siksi on vaahto sulla valkopäistä, kevät toiveta kun kansan kannat. Mutta mistä loiske kumman lieto? Puron partahalla, kunnahalla. Siellä on kullan koti kuusten alla, sieltä sivumennen laulut kuulit laulut liedot, nuoret nuoren rinnan. Sieltä lie tuo sinivuokko myöskin, jonka aallot tänne mulle tuovat.